Ollaan nyt Chikin kanssa täällä aamulenkillä maanantai-aamuna viimeisenä päivänä toukokuuta. Ja nyt on aivan ihana aamu. Ei ole vielä ihan valtavan lämmintä, mutta aivan pilvetön taivas. Ja tyynisää. Ihan erilainen kuin eilen, jolloin Kasselireissin purjehtijat kilpailivat tuossa Vesijärven selällä. Mutta silloin oli hyvä tuuli. Nyt se oli heille onni. Nyt meillä on Chikin kanssa ihanaa täällä kävellä ja nauttia raikkaasta aurinkoisesta aamusta. Vai mitä, Chiki? Ollaan nyt tässä Ruoriniemen kohdalla. Kävellään tonne päähän ja siellä me äänestä käännytään ja sitten kävellään takaisin kotiin. Nyt me ollaan tultu Chikin kanssa tänne meidän kääntöpaikalle, joka sijaitsee täällä Ruoriniemessä. Tästä me aina käännytään takaisin kotiin. Ensin vähän katsastetaan tuonne Mukkulan rantaan päin, että miltä siellä näyttää. Tuolla näkyy Enonsaari. Siellä taas Pyrimäki, Suurmäki tuolla kaukana taustalla. Tässä on kiva istua joskus kivellä mietiskelemässä. Ennen kuin lähtee kävelemään taas. Sibeliustaloa ei ihan kunnolla tuossa meidän edes erottaa, mutta siellä se oli taustalla. Ja tässä on nämä Ruoriniemen ihanat asunnot, mistä on upeat järvinäköalat kaikista asunnoista. Ja täällä on Chiki. Moi Chiki, onko ihana olla täällä? On. Ihana Suomen kesä. Linnutkin